HyperX ja Kingston ajatteli, että meidän pitäisi kehittää näppäimistä pelikäyttöön, koska meillä on erittäin suosittu ja toimiva HyperX-osasto, missä on kuulokkeita ja muistia ja SSD-levyjä, niin me ajateltiin, että mikä oli se sopiva näppäimistö tähän markkinaan. Me ruvettiin katsomaan, mikä oli niin kuin tyypillinen komponentti, mitä käytetään näppäimistössä pelikäyttöön. Ja ne oli itse asiassa noita Cherryn kytkimiä. Eli me otettiin Cherryn yhteyttä, ollaan tehty yhteistyötä Cherryn kanssa, katsoa, että mikä niiden elinmallien käyttötarkoitus on ja miten se sopii meidän tuotefilosofiaan. Me päätettiin sitten siinä vaiheessa HyperX voisi käyttää Cherry Blue, eli sinisiä kytkimiä näissä näppiksissä. Eli tällä hetkellä monet meidän kilpailijat, monet laatunäppäimistöt tällä alalla, niin käyttävät enimmäkseen Cherryn kytkimiä. Että me ajateltiin, että on hyvä lähteä käyntiin laadukkaalla ja tunnetuilla kytkimillä noissa koskettimissa. Tai näppiksissä, sorry. Ja HyperX alloin toi näppäimistön filosofian, että se on enimmäkseen tuohon FPS-käyttöön. Eli FPS, First Person Shooter, CSGO tai Overwatch-pelien käyttöön. Ja ideana on se, että näppäimistön pitää olla tarpeeksi raskas, se ei lähde liikkumaan pöydältä. Tai tulla tarpeeksi pieni, ettei se vielä liikaa tilaa. Ja sopii hyvin siihen pelikäyttöön, koska näin pienellä näppäimistöllä on helpommin käyttää hiirtä sen vieressä. Monet meidän palautteet, mitä me saatiin pelaajilta, oli, että he ei pelaa tälleen, vaan he pelaavat enimmäkseen näin, että se hiiri on tässä ja näppis käytetään näin. Eli siinä mielessä on paljon parempi, jos näppäimistö on tehty pienemmäksi. Eli tämä on ihan täysikokoinen näppäimistö, mistä on, voisi sanoa, että suurin piirtein kaikki turha on otettu pois ympäristöstä. Siinä ei ole mitään erilaisia mukavuusosia ollenkaan niiden näppäimistössä. Se on erittäin pieni ja optimaalinen siihen. Näppäimistössä on pohjoismaiset näppäimistöt tietysti, tai näppäimet. Meillä on funktionapit siellä, meillä on game mode, mikä tarkoittaa sitä, että näppäimistö voi ottaa sen Windows-napin pois, joka ei häiritse pelaamista ollenkaan. Meillä on LED tässä, punaiset LED-valot, mikä antaa hyvän niin kuin, käyttöympäristön pimeään käyttöön, ja se myös näyttää hienolta. Ja meillä on myös eri animaatioita, mitä voidaan näppäimistöllä helposti muuttaa pienillä muutoksilla. Meillä ei olekaan ohjelmistoa. Kaikki muutokset näppäimistössä tapahtuu tässä. Se on erittäin helppo ottaa käyttöön. Meillä on myös irrotettavaa USB-kaapeli, eli tämä kaapeli, mikä on näppäimistössä, voi ottaa irti, mikä helpottaa näppäimistön käyttöönoton, jos lähdetään esimerkiksi käymään kaverilla tai ollaan LAN-pardeissa. Meillä tulee näppäimistön mukana tulee myös kantolaukku. Ja tämä on yksi syy, minkä takia tämä on hyvä ottaa irti. Otat kaapelin irti, otat sen ympärille, laitat sen pussia ja on hyvä lähteä seuraavaan paikkaan tai kaverin luokse pelaamaan. Meillä on myös, jos se näkyy, meillä on myös täyskokoinen USB-portti näppiksessä, mikä on hyvä esimerkiksi kevyiden tablettien tai puhelimien lataukseen. Se ei tarkoita sitä, että sitä voi lataa USB-kautta tiedostoja, mutta tämä sopii erittäin hyvin lataukseen pelaamisen aikana. Ja myös, jos näkyy, meidän näppäimistössä on kaksi kaapelia, eli jos käyttäjä laittaa molemmat kiinni, niin hän saa sen näppistoiminnon plus sitten sen latauksen. Jos sulla on vain yksi USB-portti, niin kuin näissä kannettavissa, niin silloin voi laittaa vain yhden kaapelin ja saa kaiken tärkeimmän irti siitä näppäimistöstä. Kun me pakataan tämä näppäimistö ja annetaan asiakkaiden ottaa käyttöön ensiksi, niin kaikki nämä mustat näppäimet on alun perin kiinni näppäimistössä. Eli alun perin kaikki on mustia täällä, mutta jos asiakas haluaa tai käyttäjä haluaa laittaa kuuluisimmat WASD-näppäimiset eri väriksi, meillä on punainen värivaihtoehto. Tämä materiaali on ihan eri, että pimeässä pystyy helposti tietämään, missä kohtaa ollaan WASD-näppäimisten kohdalla. Ja sama voi tehdä 1, 2, 3, 4, mitkä on yleensä tyypillisiä FPS-peleissä, aseiden valintaan tai eri tekniikoiden tai hyökkäysmetodien vaihtamiseen.